tekemään tässä. Tieden Romppanen paikassa, Romppanen! Ja hyvin rahkoen vielä on pallo Malinessa. Rahko oli hyvin mukana tässä peippapallossa. Yhtään päästä vasta hyökkäykseen, ei kuitenkaan pääse ohi pelaajista. Hanusilla tilaa on. Romppanen ja Romppanen vie IFK:n johtoon. Tämän kuvion päätteeksi IFK siirtyy tässä johtoon. Pallo pomppii Malinessa. Halikko ei saa palloa kunnolla purettua. Tai kenettä vaan hyökkäykseen. Tässä on tuossa ensimmäistä kentää. Ensimmäistä kentää. Pelissä Selma Rantala. Tässä Siren hakee laukausta, siinä on Näpsel, joka pelät välissä. Putoala hyvässä paikassa. Putoala laukoo pallon, laukoo kakkospallon maaliin. Emma Rakoi tätä saa kiinni. Ja Hanna Putoala vie IFK:n 2-0 johtoon. Pallo pomppii sinne maalin edessä ja Hanna Putoala pääsee. Hannuksella pallon takana. Aiemmin Halonen rikkoi, nyt Halonen oli kenttäpinnalla. Nyt Hanuksella yrittää hakea Tiedenia, ja Tiedenia koneella vausmaali tulee tässä. Tämä maali tulee kuin salamakirkkalta taivaalta. Ja Daniel Treder vie Helsingin IFK on 3-0 johtoon tässä ottelussa. Kylmä Sireen. Pelaa pallon Putalalle. Putala yrittää hakea maalin edestä. Yrittää hakea maalin edestä Rantalaa, ja Rantalan kauden avausmaali on tosi asia. Tämäkin maali tulee kuin salamakirkkaalta taivaalta. Ja yllättäen. Mutta kyllä vain. 4-0 on tilanne taululla. Ja todella kylmää kyytiä kyllä ykköskentälle. Tiellä on jälleen, taitaa olla Kröker. Ja Krökerin kautta pallo menee yli. Larsson antamaan tätä seuraavaa sivurajaa. Yrittää pelata maalille. Yrittää hakea Annika Peippoa ja nyt on juoksu kilpailussa. Tässä on Halosella paikka, Halonen vie. IFK on 5-0 johtoon. Hanna Halonen voi nyt sanoa sen, että Hanna Halonen ratkaisi tämän ottelun IFK:lle. Harmillisesti tämä